Olen Timo Hirvonen. Jaahas, vaikeita kysymyksiä. Joku toinen voisi kuvailla ehkä paremmin, mutta pyrin olemaan oikeudenmukainen ja rehellinen ja pelaajia kuitenkin lähellä. No, pelaajana mulla oli paljonkin esikuvia silloin, kun pelasin. Valmentajana tietysti suomalaiset huippuvalmentajat, niin kuin Jukka Jalonen, Rautakorpi. No, muistoja on, hyviä muistoja on paljon ihan sieltä juniorivuosilta asti Espoossa Jäähongassa pelatessa, niin sieltä tulee hyvät muistot ja sitten tietysti Kiekko-Espoon aikana liiganousut ja Matinkylän aika ja plus myös paljon hienoja vuosia. Meillä on tavoite runkosarjassa 4 parhaan joukkoon ja se on tavoite ja kärsivällisesti pikkuhiljaa kevättä kohti mennään. Haaveeni on varmasti se, että tämä halli, tämä Metro Arena täyttyy sääriä myöten ja täällä pelattaisiin voittavaa jääkiekkoa. Perheen aika menee perheen kanssa ja lasten kanssa ja pojan kanssa käydään kalastelemassa ja muutenkin aikaa menee perheen kanssa. No, kyllähän tämä äärimmäisen haastavaa on, että 25 pelaajaa, jokaisella on vähän omanlainen sielunmaisema ja maailma ja niitä täytyy pystyä lukemaan ja joukkuetta täytyy pystyä valmentamaan sillä tavalla kokonaisuuden huomioiden. No, meillä on paljon hyviä pelaajia ja siellä on pikkuhiljaa nousemassa hyviä pelaajia esiin sekä puolustuksessa, hyökkäyksessä ja maalivahtiosastolla, että vaikea nostaa ketään sillä tavalla esiin, että jokainen saa itse tehdä ne omat johtopäätöksensä. No, ennen kaikkea niin kun pelaamisen täytyy olla hauskaa ja jääkiekon ohella on hyvä tehdä myös muuta harrastusta ja nimenomaan niin kun sen hauskuuden ja monipuolisuuden kautta tulee hyvä tulos. Tulkaa halliin katsoa, kun Espoo United pelaa.